Tervetuloa taas tänne Leffahulu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa vuoden 1989 kulttiklassikon Roadhousein remake-elokuva. Yllättäen nimeltä Roadhouse, joka tuli siis juuri Prime-videoon. Ja elokuva tähdittää Jake Kyllenha sekä UFC-tähti Conor McGregor. Moni aina itkee sitä, kun tehdään uusinta versio, varsinkin josta heille todella rakkaasta elokuvasta. Siis elokuva ei edes, tai tätä uusinta versiota ei edes katsota, vaan, vaan niin kuin heti se on automaattisesti todella kuraa. Osittain ymmärrän siis tämän, tämän asian, koska kyllähän se joskus niin kuin semmoinen ketuttaa, että hitto vielä tämä loistava leffa saa uuden versio, että minkä takia se tarvii sitä. Mutta eihän se ole keneltäkään pois, jos siitä saa tehdä uusi versio. Ja, ja ei sitä uutta versiota ole pakko katsoa, jos ei halua. Ja vaikka katsoisi, niin tota, ja se olisi huono, niin eihän se vie mitään pois siltä aiemmalta versiolta. Se aiempi versio on edelleen Yhtä hyvä kuin aina aikaisemminkin. Ja usein se remake saattaa saada ihmiset katsomaan sit sitä alkuperäistä versiota. Oli se alkuperäinen versio sitten niin kuin, kuin paljon huomattavasti parempi. Tai on, jos se uusi versio on hyvä, vaan silti nähdä aikaisemman version. Tai jos se uus on todella huono, haluan nähdä, että hei miten se aikaisemmin on onnistunut. Varsinkin jos moni sanoo, että se alkuperäinen on pirun hyvä. Mutta tämä Roadhouse-leffan kohdalla itselläni ei ollut minkä näköisiä ongelmia, koska en ole ikinä nähnyt sitä alkuperäistä versiota, vaikka se onkin pirun legendaarinen, Patrick Swayze ja näin, mutta en ole ikinä nähnyt sitä. mutta tota, se voi saattaa olla hyvä asia, koska usein saattaa olla hyvä asia, jos ei ole alkuperäistä nähnyt ja päättää katsoa sitten sen remakein. ja tota, tämä uusi on tietty saanut vähän ristiriitaisia vastaanottoja, osittain tietty voi olla, että osaa sano heti huonoksi ilman, että on niin kuin edes pahemmin katellut tätä, koska alkuperäinen on itselle rakas tai näin. Mutta tätä sanoa, että meikäläinen on hieman yllätty kuitenkin tämän leffan kans, koska tämä leffa oikeasti oli mun mielestä todella hyvä leffa. Siis paljon parempi kuin kuvitellakaan. Ää, tota, ää, leffa on osittain ehkä hyvä sen takia, eikä se niin pitäisi yllätys olla, että se on hyvä. Koska sen on ohjannut muun muassa action-leffoja Medusan verkkoon, Mr. and Mrs. Mitty, Edge of Tomorrow-leffojen ohjaaja, Doug Liman, niin ei se pitäisi olla hirveä yllätys, että tälläkin on hyvät potentiaalit tällä leffalla. Mun mielestä Jake Gyllenhaal teki hyvän pääroolin, ja Conor McGregor oli tämmöinen todella uhkaava, oikeastaan täysin sekaisin oleva Pahis, jos huokosella huo, täydellistä hulluutta. Ö, osittain varmaan sen takia, että hän oli aika oma itsensä, koska hän on osittain hieman, il, ilmeisesti sekasin, ainakin mitä on katsellut noita ö, uutisia aina hänestä. Ö, Paikoin tämä oli kyllä jo tosi koominen hahmo, ehkä osittain liiankin, että ei ehkä vakavasti otetta, mutta siitä tuli vähän sitä humoripuolta enemmän just tähän leffaan. Kyllähän McGregorin lisäksi muissa rooleissa nähtiin muun mm. muassa Daniela Melchior, joka näyttelee päähahmo, eli Jake Gyllenhaalin hahmoa, tämmöistä ihastusta. Billy Magnussen, joka on tämän leffan iso pahis. Jessica Williams on tämän Roadhouse-paarin omistaja. P.K. Cannon on tämmöinen Roadhousein työntekijä, joka jää ehkä hieman taustahahmoksi, mutta Tuli vähän semmoinen fiilis, että täällä saattaisi olla niinku semmoinen, että jos tää olisi TV-sarja, niin tätä hahmoa tuotaisiin niinku enemmän esiin, ja täällä, täällä voisi olla niinku isompi rooli. Nyt jäi ehkä hieman äh, sivuhahmoksi. Sen lisäksi tässä on Post Malone, joka näyttää tällaista sivupahista, äh, ja sitten äh, legendaarinen Joaquin de Almeida, joka on tämmöinen korruptoitunut kyttä, äh, heti kun nähtiin, että hän on niin jonkunlainen kyttä, niin oli se nyt selvää, että hän on korruptoin, pikku spoileri ehkä. Hän on usein sellainen pikku hahmo. Niin, mitäs se leffan tarina siis? Leffan tarina on kutakuinkin semmonen, että entinen UFC-ottelija Dalton, eli tämä kyllen haali hahmo, ottaa tämmöisen työn Floridassa sijaitsevassa Roadhouse-nimisestä Roadhouse-paarista. Portsarina sillä tämä Roadhouse, on, siellä on vähän hurja meno ja meininki, ja portsarit on vaihtunut tasaiseen tahtiin. Kukaan ei saa pidetty hommaa kurissa. Mutta sitten tämä Dalton, hän on kova maine ja sen takia tää roadhouse paarin omistaja on sitten etsinyt hänet käsinsä ja pyytää sinne auttamaan hommia. Ja tottahan toki hän siinä sitten onnistuu aika hyvin. Mutta kaikki ei ihan ookaan niin yksinkertaista ja ihan sieltä miltä näyttää, vaan taustalla on tämmöinen isompikin pahisporukka mellastamassa ja, ja tota, se aiheuttaa sitten pään vaivaa. Ö, tässä pääpiirteet piirte, tämä leffa juoni. Niin, tässä leffassa oli tosi hyvä actioni, varsinkin semmoista niinku, kun on niinku turpaan mättämistä, nyrkkitappelua ja tällaista paljon UFC-tyylistä tappelua. No, tämä päähahmo on niinku entinen UFC-paine ja sitten meillä on siinä Legendaarinen UFC-ottelija Conor McGregor, joten yllätys yllätys. Tää, tää tota Action osittain oli vähän outoa. Se oli niinku oudosti kuvattu useampaa kohtaa kohtauksessa. Tää, niinku, tää jotenkin tuli vähän sekava fiilis paikoitellen, eikä se ihan niin kuin mennyt täysin maaliinsa. Se kuvaus oli välillä tosi häiritsevä semmonen Joo, siinä oli hyvin idea yrittää, mutta sitten se näytti vähän niinku feikiltä sillä tavalla kuvattuna. Ja oli vähän outoa. Öö, tarina oli varsin toimiva. Mike, no, vastaavi on todella monesti nähty. Voisi kuvitella, että alkuperäisessäkin versiossa, vaikka en ole sitä nähnytkään. Öö, ja kuten sanottu, se kyllä Conor McGregor öö, oli heidän, heidän matsit, keskeiset matsit oli varsin toimivia ja ihan hyvät roolit. Ja kyllä tämä oli semmoinen hyvä toimintapläjäys. kyllä mä arvosannaksi antaisin ehkä joku semmoinen 7,5 kautta 10. Ei tää ehkä mitenkään niinku kovempi ole, koska sitten niinku, jää vähän vaisuksi tarinallisesti, nähty aika usein. Ne tappelu, tappelut, vaikka ne oli hyviä, ja sitten tuli semmoinen hyvä fiilis, niin, niin jotenkin sekä se, se kuvaus ja se tyyli, miten sitä tehtiin, oli vähän outo. Ja sitten sit, se toiminta jää kuitenkin melko vähäsel sit lopulta tässä leffas. Mutta 7,5-10, eli ihan hyvä leffa. Ja joo, seuraavaksi pitää varmaan katsoa se alkuperäinen Roadhouse-leffa sitten, joka onneksi löytyy myös Prime Videos, niin kuin tämäkin. Hei, tota laita kommentteja, onko nähnyt tämän uuden Roadhouse-leffa, mitä mieltä, tykkäsitkö, etkö, miksi, miksi, et, äh, millaiset roolisuoritukset äh, herrat tässä vetää tai muut hahmot. Entä ootko nähnyt alkuperäisen Roadhousein, mitä mieltä siitä, kumpi on parempi tämä vai se alkuperäinen. Ja jos katsot YouTube puolelta, niin ei pistä peukkuun, jos pidit tästä, pistä kanavatilaukseen, muistatko kelloista päällä näitä, koska tulee uutta sisältöä. YouTuben puolelta löytyy nyt kaikki super äh, superominaisuudet, ne on nyt päällä, eli voi käydä laittaa sieltä supertykkäystä tai kommenttia tai kiitosta tai niin poispäin. Leffahullu-kanavalla on jäsenyydet myös päällä YouTubessa, eli, eli sieltä voi ottaa joko 0,99 euro kuukaudesta tai 299 euro kuukaudessa, ja niillä sitten saa kaikenlaisia lisäjuttuja, mainintoja esimerkiksi, ketkä ovat jäseniä, tulee esimerkiksi YouTube-puolelle tohon jäsenet, ketä tällä hetkellä on jäsenenä ja, ja sitten kun on jäsenenä, niin sieltä saa näkee ennakkoon jaksoja ja, ja pelkästään tila tai jäsenille suunnattuja jaksoja löytyy ja, tai sisältöä ja sitten sen lisäksi äh, saattaa olla kaiken saa niitä korostettuja kommentteja ja, ja muuta herkkuja tilaajille, jäsenille. Eli kiitos kaikille, jotka olette Leffahullu-kanavan jäseniä ja kiitos niille, jotka tilatte Leffahullu-kanavaa. Meikäläinen järjesti hetki sitten myös ensimmäisen liven YouTuben puolella. Katsotaan, jos lähiaikoina saisi aikaiseksi tehtyä myös toisenkin liven. Ja ehkä sitten siitä lähtee, saisi tehty aina aika ajoin liveä YouTuben puolelle. Ota Leffahullu-somekanavat haltuun Instagramiin. TikTokki, Facebook-sivusto, Facebook-ryhmä, Leffa Hullut, Mekälän tekee ussi, kun kanssa Marvel-podcast Suomea, Mekälän tekee Star Wars-podcast ja kuuluu Leffamediaan, Leffamedia.fi-sivustolle, yli 30 sisääntuottajaa, jotka rakastaa leffojen katsomista niiden arvostelemista. Mene Leffamedia.fi-verkkosivulle kirjoittaa hakukenttää sinne vaikka Roadhouse, niin näkee kaikki tämän Roadhouse tai molempien Roadhouse-leffojen arvostelut ja katsoo, mitä mieltä ihmiset niistä on ollut. Leffa löytyy leffa uutiset, huhut, trailerit, trailer, reaktio videot. Sieltä löytyy haastatteluja ja puhutaan vähän sarjakuvista ja videopeleistä, eli vähän kaikkea kaikille. Uh, jos haluat ostaa fysileffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselle 4K DVD Blu-rayt. Se koodia leffa hullu, saa 5 euroa alennuskosta yli 60 euroa. Mikä se mukavampaa? Pikku leffat, uh, sarjat fyysinä hyllyyn. Koska ei tiedä, koska joku suoratoistopalvelu lähtee poistamaan leffojaan, muokkaamaan niitä nykypäivää soveliaammaksi. Usein suoratoistopalveluissa kuva- ja äänenlaatu ei ole parasta mahdollista, vaikka 4K olisikin koska pittivirta ei riitä, joten kuvan ja äänenlaatu kärsii. Mutta kun leffa on fyysinä hyllyssä, esimerkiksi 4K, niin silloin siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu. Sen lisäksi esimerkiksi fyysisjulkaisuissa niissä on usein ekstroja elokuvien tekemisestä. Ostat joku Steelbookin, niin on tyylikkään näköinen. Tai Premium-julkaisun tulee kaikenlaista näköistä lisähärpäkettä mukana julistettaa jotain kirjasta ehkä sen tekemisestä, magneetteja, kortteja, taidekuvia, ties mitä, mitä kaikkea, niin fyysinen media on aina jees. No niin, tämä oli Leffa Podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Semmoro!